Caravaggio on yksi taidehistorian suurista mestareista. Hänen vaikutus länsimaiseen taiteeseen on ollut valtava. Hän inspiroi Rubensia, Picassoa, Velázquezia, Rembrandtia ja jopa elokuvaohjaaja Martin Scorsesea. On sanottu, että moderni maalaustaide alkaa Caravaggiosta. Mutta hänen elämänsä muistuttaa enemmänkin elokuvaa kuin todellisuutta. Siihen liittyy väkivaltaa, konflikteja, murha, kuolemantuomio, uskomaton vankilapako Maltalla ja lopulta kuolema ainoastaan 38-vuotiaana. Caravaggio oli ristiriitainen persoona, jonka lyhyt elämä ja taide kiehtoo miljoonia vielä tänä päivänä. Caravaggio syntyi vuonna 1571 Michelangelo Merisi. Myöhemmin hän lisäsi nimensä loppuun kaupungin, jossa varttui, Caravaggio, ja tällä nimellä hänet tunnetaan. Kun Caravaggio varttui, hänen ympärillään vallitseva taidesuuntaus oli, mikä tänä päivänä kulkee nimellä myöhäisrenessanssi ja manierismi, missä täysrenessanssi oli arvostanut teoksen osien välistä täydellistä tasapainoa, harmoniaa sekä ihanteellisia piirteitä, manierismi oli jotain ihan muuta. Nyt te mietitte, mitä ihmeen renessanssia tai manierismia, mitä se nyt höpisee? Okei, kelataan vähän taaksepäin ja otetaan pikakurssi taidehistoriaa. Ihmisillä on aina ollut eri tapoja ilmaista itseänsä. Kertoen esimerkiksi metsästysreissuista luolan seinillä, osana uskonnollisia rituaaleja tai tarinoiden kertomista. Antiikin Kreikassa ja Roomassa maalaukset käsittelivät esimerkiksi sotia, sotilaita ja täydellisiä, mutta inhimillisiä jumalia. Kuvataide kehittyi eri alueilla maailmaa eri suuntiin, mutta niillä oli kaikilla yksi yhteinen piirre. Huomaatteko mikä? Annan teille hetken. Palataan tähän. Rooman valtakunnan kaatumisen jälkeen kristinusko levisi Eurooppaan ja taide siirtyi vahvasti kristillisiin motiiveihin. Lisätään vielä nämä motiivit tähän meidän taidemosaikkiin. Huomaatteko nyt? Lähes kaikki kuvataide oli kaksiulotteista. Niistä puuttuu syvyys. Jotkut antiikin kulttuurit ymmärsivät intuitiivisesti perspektiivin ja miten luoda syvyysvaikutelma. Kuten esimerkiksi tässä Publius Fannius Synnistorin villan freskoissa antiikin Roomassa. Mutta mittasuhteet eivät olleet välttämättä matemaattisesti korrektit, ja ne olivat tästä syystä epätarkkoja. Mikäli he ymmärsivät perspektiivin matemaattiset lainalaisuudet, on edelleen keskustelun aihe. 1400-luvulla asiat muuttui. Filippo Brunelleschi, joka suunnitteli tämän, teki perspektiivistä ja syvyydestä tieteellistä, ja Leon Alberto Battista jatkoi tämän kehitystä kirjassaan Della Pittura. Masaccio oli ensimmäinen, joka pisti Brunelleschin teoriat käytäntöön taulussaan Pyhä kolminaisuus. Hyvänä nyrkkisääntönä voit pitää, että taide, joka luotiin ennen renessanssia, on kaksiulotteista ja sen jälkeen kolmiulotteista. Eli jos näet taulun, jossa käytetään niin sanottua keskeisperspektiiviä, eli keinotekoisen syvyyden luomista, se on 1400-luvun jälkeistä taidetta. Mutta se ei ollut ainoa asia, mikä tapahtui. Tälle aikakaudelle, joka alkoi noin 1400-luvulla, ensimmäinen taidehistoriikko Giorgio Vasari antoi nimen Rinascita, uudelleen syntyminen, joka viittasi taiteen uudelleen syntymiseen. Keskiaikainen taide oli keskittynyt Jumalaan ja kristillisiin motiiveihin, mutta tämä niin sanottu teosentrinen maailmankuva otti renessanssin aikana merkittävän askeleen kohti antroposentrista vastaavaa, eli ihmiskeskeistä. Haluttiin kuvata ihanne ihmistä, symmetriaa, kauneutta. Sen lisäksi renessanssin aikana esille nousi myös maisemakuvat ja luonto. Renessanssi jaetaan yleensä kolmeen osaan. Varhaisrenessanssi, täysrenessanssi sekä myöhäisrenessanssi. Ja nyt palataan aikaan ja taidesuuntaukseen manierismiin, minkä aikana Caravaggio siis varttui. Manierismi eli myöhäisrenessanssi poikkesi klassisista säännöistä, mursi harmonian, liioitteli piirteitä ja asentoja, käytti erilaisia valoefektejä sekä silmiinpistäviä värejä. Katsokaa tätä Parmigianinon pitkäkaulaista Madonnaa, Tintoretton Linnunradan alkuperää tai El Grecon Pyhä Joosef ja Kristus lapsi.
Voimme myös verrata Da Vincin viimeisen ehtoollisen Tintoretton vastaavaan noin 100 vuotta myöhemmin. Caravaggio käytti tauluissaan jotain, mitä kutsutaan chiaroscuroksi. Chiaro on italiaksi valo ja scuro on pimeys. Ja Caravaggion taulun tunnistaa tosi nopeasti, kun siinä on vahvat kontrastit valon ja pimeyden välillä. Chiaroscuro on Caravaggiota. Caravaggion taide oli teatraalista, realistista, väkivaltaista valon ja pimeyden leikkiä. Hänen maalauksensa oli valtavassa kontrastissa sen aikaiseen taidesuuntaukseen. Mutta Caravaggion oma tyyli syntyi vasta, kun hän oli elänyt vuosia Roomassa. Ja Rooma siihen aikaan oli jotain ihan muuta kuin tänä päivänä. Kun Caravaggio tuli nuorena miehenä Roomaan, oli synkkä paikka, täynnä testoa, prostituoitua, rikollisuutta. Ei maailman helpoin paikka nuorelle miehelle taiteilija-aspiraatioilla. Elämä täällä oli aika raakaa, mutta Caravaggio tuli tänne ja hän oli päättänyt, että hän menestyy. Hän saapui Roomaan nuorena, köyhänä ja nälkäisenä. Ja alkoi tekemään hommia Pandolfo Puccille. Pikkuhommia lähinnä, mutta se mistä hänet muistaa on, että Caravaggio kutsui häntä Monsignor Insalata, koska hän kuulemma tarjosi Caravaggiolle ainoastaan salaattia aamupalaksi, lounaaksi ja illalliseksi. Jotta Caravaggio etenisi urallaan, hän tarvitsi vaikutusvaltaisia ystäviä. Hän ja tuttavansa taidekauppias Constantino Spata keksi tavan. Caravaggio ripusti kaksi täysin uudenlaista taulua Spatan kauppaan, jossa tunnettu taidekeräilijä Cardinal del Monte vieraili usein. Kun hän näki Caravaggion teokset, hän nosti taulut ja otti nuoren taiteilijan suojatikseen. Caravaggio oli nerokkaalla markkinointikikalla nyt päässyt piireihin, ja hänellä oli uusi koti, Cardinali del Monten Palazzo Madamassa. Tästä alkoi Caravaggion kehitys. Rooman vuodet muutti Caravaggion taidetta synkäksi, ja kun Del Monte oli mukana järjestämässä Caravaggiolle ensimmäistä komissiota 1599, lopputulos oli brutaali ja vahvasti poikkeava. Tätä varten Caravaggio oli harjoitellut. Tässä mun takana San Luigi de Francesi kirkossa Caravaggion ekat komissiot pystytettiin. Siellä on 3 taulua ja kuten kaikissa muissa kirkoissa aina pitää maksaa, että valot menee päälle ja näkee hänen chiaroscuron. Mutta tässä kirkossa Caravaggion uskomaton, mutta lyhyt ura alkoi. Caravaggiosta tuli tämän jälkeen suosittu. Useita uusia komissioita seurasi, mutta hommat ei aina mennyt kuin Strömsössä. Näillä Rooman takakaduilla Caravaggio hengas öisenä oli yleensä aseistettu miekalla, jotain mikä oli laitonta siihen aikaan Roomassa. Hän käytti tauluissaan jengiä kadulta ja yksi hänen suosikkimalleista oli Filide Melandroni, prostituoitu. Caravaggion taulut lähetettiin monesti takas, koska ne oli vain yksinkertaisesti liian härskejä. Jossain tauluissa Pyhä Marjalla oli vähän liian isot tissit ja joskus näkyi vähän enemmän ihoa. Ja monta kertaa nämä siis palautettiin ja Caravaggio oli aina vähän rajamailla. Yksi tauluista, joka palautettiin, löytyy Galleria Borgesesta. Se on nimeltään Madonna ja käärme. Pyhä Marian rinnat olivat liikaa Vatikaanille. He palauttivat taulun, joka lopulta päätyi Scipione Borgesen kokoelmaan. Caravaggion suosikkimalleihin kuului prostituoitu Filide Melandroni, joka löytyy monesta taiteilijan tunnetuimmista tauluista. Muotokuva kurtisaanista, Martta ja Maria Magdalena, Pyhä Katariina Aleksandrialainen, Judith leikkaa Holofernen pään irti. Roomalainen parturi nimeltään Luca kuvasi Caravaggiota seuraavin sanoin. Tukeva nuori mies, ohut musta parta, paksut kulmakarvat ja mustat silmät, pukeutunut mustaan.
Caravaggion käyttämä chiaroscuro kuvasi myös hänen omaa elämää ja sisimpää, josta löytyi valoa ja pimeyttä. Hän oli myös katutappeluissa. Hän hakkasi ihmisiä. Hänestä löytyy paljon poliisirekisterissä olevaa tietoa, tai ainakin jonkin verran, ja hän eli tosi levotonta elämää. Hän maalasi kuukauden pari, sitten hän otti breikin, lähti tappelemaan, dokaa, sekoilee. Kerran hän hakkas tarjoilijan, koska koki, että hän oli dissaillut Caravaggiota böndenä, koska oli tarjollut vääränlaisia artisokkia. Itse asiassa kyse oli luultavasti väärin käsityksestä. Tarjoilija toi hänelle 8 artisokkaa, 4 paistettuna öljyssä ja 4 voissa. Kun hän kysyi tarjoilijalta, mitkä olivat mitkä, hän sai vastaukseksi, että haista, niin erotat ne helposti. Roomalaiset pitivät pohjois-italialaisia, josta Caravaggio oli kotoisin, böndeinä, jotka eivät osanneet erottaa makuja toisistaan ja jotka keittivät kaiken voissa ja juustossa. Caravaggio koki kysymyksen rasistisena loukkauksena ja heitti tarjottimen tarjoilijan naamaan. Sen jälkeen hän yritti hyökätä miekalla, mutta tarjoilija pääsi pakoon. Caravaggio selvisi omista sekoiluistaan yleensä pälkähällä, koska hänellä oli vaikutusvaltaisia ystäviä. On jotenkin ihmeellistä, että pystyy käydä katsomassa ehkä maailman tunnetuimman tai tunnetuimpien joukossa olevan Caravaggion tauluja ilmaiseksi. Periaatteessa aika monessa paikassa Roomassa, paitsi tietysti Borghese Gallerissa. Ja tämäkin Serasi Chapel on tässä Piazza del Popolon ihan siis vieressä. Ja suoraan kävelee vaan sisään, ilmasta on. Siellä on 2 Caravaggio ja keskellä on Annibale Caracciin yksi taulu. Ja siinä huomaa itse asiassa siinä kontekstissa Caravaggion eron muihin, kun muut piti värikkäitä ja muuta, niin Caravaggio käytti ihan katuihmisiä tauluissa. Oli synkkiä, sellainen chiaroscuroa, varjostusta, tummaa, synkkää, murhaa ja kaikki on ilmasta. Caraccin neitsyen taivaaseen astuminen taulujen vieressä osoittaa, kuinka erilainen hänen taiteellinen näkemys oli ja minkälaiseen vastavirtaan Caravaggio hui. Mainitsin muuten, että ilmaista. No jaa, ainakin melkein. Itse asiassa kaikissa kirkoissa huomasin, että se rahastus pitää tehdä jollain tavalla. Joten taulut ovat pimeässä, kunnes joku pistää euroja koneeseen ja sytyttää valot. Nerokasta. Eikä pari euroa nyt oikeastaan haittaa. Caravaggion levoton elämä kaduilla päättyi huonosti. Vuonna 1606 hän tappoi öisessä kaksintaistelussa miekallaan sutenööri Ranuccio Tomassoni. Ystävät, jotka olivat pelastaneet taiteilijan eri tilanteista aikaisemmin, ei pystynyt enää auttamaan. Caravaggiolle määrättiin bando capitale, eli kuoleman tuomio, jossa kuka tahansa, joka toimitti hänen päänsä, saisi palkkion. Taiteilija vietti seuraavat 4 vuotta maanpaossa, Sisiliassa, Napolissa ja jopa Maltan ritarikunnassa, jossa hän jälleen kerran temperamenttisen luonteensa takia tuomittiin vankilaan. Caravaggio onnistui pakenemaan mitä uskomattomalla tavalla. Ja palattuaan Napoliin hän sai kuulla, että hänet oli armahdettu. Vuosi oli 1610. Matkalla takaisin Roomaan ja vapauteen Caravaggio kuoli Porto Ercolessa tuntemattomista syistä ainoastaan 38-vuotiaana. Caravaggion naturalismi, tapa käsitellä valoa sekä taulujen teatraalisuus muutti taidetta ja vei sen barokkin aikakauteen. Vaikutusvaltainen taidehistorioitsija Bernard Berenson sanoi, Michelangeloa lukuun ottamatta kenelläkään muulla italialaisella taidemaalarilla ei ole ollut yhtä suurta vaikutusta. Kun Picasso maalasi maailman tunnetun Guernican Espanjan sisällissodan kauhuista, hän sanoi Salvador Dalille, että haluaa taulun keskellä sijaitsevan hevosen olevan yhtä läsnä kuin Caravaggion Paavalin kääntymys. Haluan sen olevan niin realistinen, aivan kuten Caravaggio, että voit haistaa hien. Suosittelen lukemaan muun muassa Andrew Graham Dixonin Caravaggio, A Life Sacred and Profane.
Rooma on kaupunki, josta löydät eniten Caravaggion tauluja. Kokonaiset 23 kappaletta noin 90. Halusin saada Caravaggion kuvauksiin paljon synkkyyttä, minkä takia hiippailin iltaisin ympäri Rooman kujia ja katuja. Rooma on iltaisin lumoava, majesteettinen ja henkeä salpaavan kaunis. Ei ole kumma, että sitä pidetään Venetsian ja Pariisin ohella romantiikan ja rakkauden pääkaupunkina. Roomahan on jopa takaperin amor, rakkaus. Ja mitä tämä on, jos ei rakkautta? Tiber nähdään myös romantiikan jokena, joka virtaa kaupungin läpi. Mutta roomalaiset dumppasivat monesti rikollisten sekä monen tunnetun roomalaisen ruumiit sinne. Sen heitettiin myös, kuten muistatte varmaan, Romulus ja Remus hukkumaan, joten tämä on jossain määrin tällainen ihme kuoleman joki, voisi sanoa jopa. Mutta myös uudelleen syntymän, tai syntymän, koska sieltähän Romulus ja Remus löydettiin. Ja eihän nyt kaikki voi olla ammattikuvaajan ottamaa kuvaa. Roomassa, kuten muissakin paikoissa, Insta-husbandsit ovat isossa roolissa. Päivät Roomassa etenevät yllättävän nopeasti, kun päivät ovat täynnä puuhaa. Siirsin alkuviikosta takaisin lähtöä 4 päivällä, joten nyt on taas aikaa rauhassa kuvailla. Hei saatana, siis tää on kuuma kävellä täällä. Sitten mä koko ajan joudun miettimään, minne mä ottaa seuraavan otoksen ja mistä mä nyt puhun. Mä yritän kartoittaa iltaisin Exceliin ja katsoa, mitä moidin kuvauspaikkoja ja muuta. Ja sitten mä keksin koko ajan jotain, että niin, mutta jos mä mainitsen ton, niin sit mun pitää myös mainita tämä ja okei, miten sitten? Ja se tarina kasvaa koko ajan. Siis tää on loputon suo. Loputon suo. Ja mikä sen parempaa kuin suunnata museoon tutustumaan kaupungin historiaan? On aika mennä Musei Capitoliiniin. Portaat, jotka johtaa museoon ja Capitoliumin kukkulalle, on Michelangelon suunnittelemat, kuten myös itse Piazza del Campidoglio. Keskellä aukiota seisoo keisari Marcus Aureliuksen patsas. Kopio tietysti. Alkuperäinen löytyy sisältä. Musei Capitolini avattiin 1734 ja sitä pidetään ensimmäisenä museona, jossa taide oli tarkoitettu kaikkien nautittavaksi, ei ainoastaan omistajien. Sieltä löydät kuvataidetta keskiajalta 1700-luvulle, antiikin patsaita, koruja ja mitaleita sekä pari Caravaggion taulua. Ensimmäisenä suuntaan kuitenkin alakertaan, tabulaariumiin ja hautojen maailmaan. Kaksi hautaa kiinnittivät huomioni. Poistuneille sieluille. Alexander eli 3 vuotta, 4 kuukautta ja 19 päivää. Hänen isänsä Quintus Canuleius Alexander ja hänen äitinsä Clarina pitivät huolen tämän haudan valmistuksesta heidän rakkaalle, rakastavalle ja ansiokkaalle pojalle. Hänet on haudattu tähän. Pyydän sinua, joka kuljet tästä ohi, että sanoisit, älköön maan paino rasittako sinun jäännöksiä. Tässä kunniallisessa haudassa lepää Glykonis rauhassa. Hänellä oli ihana nimi, mutta vielä ihanampi sielu. Hän ei välittänyt suurenmoisesta kunniasta hänen askeettisuudelleen, vaan hän nautti elämän villistä ja miellyttävästä, viinin päihdytyksestä ja laulujen laulamisesta yksinkertaisuudessaan. Hän usein viihdytti itseään punomalla kauniita kukkaseppeleitä ihanalla rakkaudella itseään ja hänen lapsiaan kohtaan, jotka hän jätti murrosikäisinä. Hänen luomansa olivat veljiä Castorin ja Polluksin tapaan. Arvollinen nauttimaan siunatusta ja ikuisesta elämästä, hän kiiruhti paikkaan, jonne hyvä kohtalo meitä kutsuu. Publius Matius Cariton piti huolen tämän haudan valmistuksesta hänen ansiokkaalle vaimolleen. Hautakivet äsken oli tosi koskettavia viestejä, ne osoittaa sen, että me ei olla muututtu itse asiassa tuhansien vuosien aikana yhtään mihinkään. Me jaetaan samat surut, lähes samat ongelmat eri mittakaavoissa, erilaisia ongelmia, samat ilot, jengi digas dokaa ja niin edelleen. Ja se osoittaa sen, että ei me ihmisenä itse asiassa olla muututtu. Me ollaan ihmisiä silloin ja nyt.
siis mä en tiedä, mulla tulee niinku kauneus overdose tästä paikasta. Mä en tiedä, vittu, mä tuun Suomeen, mä masennun. Kattokaa, tää on ihanaa. Museo on täynnä aarteita, josta tunnetuimpiin kuuluu Kapitoliumin Venus. Se on yksi versio Kreikan Praxiteleksen teoksesta, Knidoksen Afroditesta. Keisarien huone esittää Rooman johtajien pystejä. Jos muistat Gladiaattori-leffan, niin siellä on toi Marcus Aurelius ja sen poika on Joaquin Phoenix. Se on siis Commodus, siis tämä tässä. Toi. Onks Joaquin Phoenix kovempi kuin toi? Filosofeille on oma huone. Museon yksi kohokohta, jota saan kuvattua, on mestariteos Kuoleva gallialainen. Kunnianosoitus Rooman perivihollisille. Veistos inhimillistää realismillaan urheaa kansaa, joka koki kovia muun muassa Julius Caesarin kauden aikana. Olemme kaukana karikatyyreistä. Edessämme on kärsivä ihminen, joka saa sympatiamme. Kuvaaminen museossa ei ole niin helppoa, koska sitä ei kuulemma saa tehdä. Kuvailen silti vähän. You know, mä en ole kuitenkin tekemässä dokkaria. Tai no, dokkaria. Kuvamatskuu Musei Capitolinista jää kuitenkin vähäiseksi, koska joka paikassa vartijat vaanii ja katsoo epäilevästi mun kameraa. 4 tuntia hurahtaa nopeasti ja on aika mennä. Musei Capitolini ei vaikuta niin isolta ulkoapäin, mutta suosittelen varaamaan sinne ainakin 30 minuuttia. Seuraavassa jaksossa jatkamme museoteemalla. Käymme Vatikaanin museossa, Sixtuksen kappelissa, Galleria Borgesessa, Pietarin kirkossa sekä Gladiaattorikoulussa. Haluan myös kiittää seuraavia henkilöitä, jotka ovat olleet mukana tukemassa tätä progista. Natalia Holmström, Kim Väisänen, Oskar Uxenstierna, Antti Halonen, Spirit of Jörn Donner, Jakob Leander Olsson, Matti Perkkiö, Aleksi Nurvinen ja paljon muita. Jos haluat tietää lisää projektista, mene osoitteeseen license2.fail kautta satunnainen dokumentaristi. Noi del sud tiriamo il mondo a remi fermi, testimoni del principio elementare che riposo alla controre. Mikäli video oli mielestäsi hyvä, anna sille like peukku, koska tähän on mennyt jäätävä määrä aikaa. Ota kanava tilaukseen, jotta saat ilmoituksen, kun seuraava video ilmestyy. Nel giorno della festa ricerchiamo tra la folla quel sorriso che brillava ad ogni giro della giostra.